No niin, hyvä. Päästään webinaaria aloittamaan. Hei, tervetuloa kaikille Recordlin tähän keskiviikkoiseen iltapäivän webinaariin. Tänään meillä on aiheena, että miten tulisi mitata tekoälyn liiketoimintahyötyä. Ja tänään puhujina on meillä paikalla Tuomas Heroja. Moi, mä oon Tuomas, konsulttina rahoitusalalla ja mun rooli on, pidän itseäni liiketoiminnan kehittäjänä. Tehtävänä on kokonaisvaltaisesti auttaa asiakasta onnistumaan ja mun pääonnistuminen tarkoittaa sitä, että saadaan aikaiseksi sellaisia asioita, joita haluammekin aikaiseksi saada. Ja muutos on aina mukana omissa töissä. Ja toisena keskustelijana tässä aiheessa Simo Rintakoski. Terve. Joo, Simo Rintakoski ja finanssialalla oikeastaan suuri osa konsulttihommasta tehnytkin, että toteutusarkkitehtuuria ja datamallinnusta ja muita dataratkaisumäärittelyjä. Toi datan laatu on oikeastaan sellainen, mistä on paljon, oikeastaan väitöskirjassakin tein datan laadusta aika ison pätkän noiden rekisteritutkimusten kautta, ja nyt sitten tällä hetkellä aika paljon tätä finanssialan puolella näitä tekoälyratkaisuja tutkitaan, että mitenkäs niistä saisi aidosti liiketoimintahyötyä ja huomioiden nämä riskihallinnan ja luottamuksen ja regulaation näkökulmat. Yes. Ja minä olen Ville Muuraneva, Recordilla Business Data Principal. Toimin tässä vähän fasilitaattorina keskustelulle ja heittelen väliin omia kommentteja ja näkemyksiä myöskin. Tämä webinaari tosiaan keskittyy siihen, että miten tekoälytoteutuksia, projekteja, hankkeita, käytäntöön vientiä tulisi meidän mitata. Ja niin kuin herra tuossa esittelikin, niin pääpaino on siellä hiukan finanssialan puolella, soveltuu hyvin muillekin aloille, mutta otetaan huomioon tiettyjä semmoisia ehkä nyansseja, joita meillä on tuolla rahoitusvakuutusalalla, kun töitä tehdään tekoälyn kanssa. Ja Recordlista vielä lyhyesti. Recordli on tosiaan täysin kotimainen yritys. Ollaan kohta 5 vuotta vanha ja olemme noin 50 asiantuntijasta koostuva data- ja tekoälyn erityisfirma. Meillä konsultit on hyvin paljon tuosta seniorimmasta päädystä. Löytyy laajempaa liiketoimintaymmärrystä ja emme vain tunkkaa teknologiaa, vaan teemme aika teknologia-agnostisesti erilaisia ratkaisuja liiketoiminnan edistämiseksi. Ollaan osa Futurice-familiaa ja sitä kautta myöskin pystytään tarjoamaan aika laajalla paletilla asioita. Mutta se siitä mainospuheista. Haluaisin tässä kohden avata itse asiassa jo pelin meidän kuulijoiden suuntaan. Eli ensimmäiseksi teillä sinne webinaarin puolella voit sitten vastata kysymykseen, miten tekoälytoteutus eroaa perinteisestä IT-projektista. Kuinka se on erilaista kuin perus IT-kehittäminen, IT-projektin kehittäminen vastaava. Ja kirjoitakaa vastaukset sinne rauhassa, me lähdemme ensimmäistä otsikkoa kohden. Ja ensimmäisenä teemana meillä onkin sitten se, että miksi ylipäätään tekoälyhankkeiden, tekoälytoteutusten mittaaminen on tärkeää. Ja Tuomas, haluatko avata pelin? Miksi meidän tulee mitata? Haluan. Mitä tahansa me tehdään, niin mun mielestä on se kaikista kiinnostavin kysymys on, mikä vaikutus sillä työllä on. Et saadaanko sitä, mitä me halutaan, tehdäänkö me ylipäätään oikeaa tai edes oikean suuntaista asiaa. Ja sen selvittämiseksi niin mittaaminen on yksi tapa. Ja jokainen ymmärtää, että jos tehdään tehokkaasti väärää asiaa, niin siitä ei välttämättä hyvää synny. Ja kysymys silloin kuuluu, että mikä mittari näyttää, että me onnistumme. Ja silloin kun puhutaan tällaisesta muutoksesta, niin kuin mä tuossa sanoin, muutos on aina töissä läsnä, niin
niin muutos nousee aina nykyhetkestä, niin toinen mittaamisen hyvä keino on niin kuin ymmärtää, että missä me juuri nyt olemme. Ja erityisesti silloin, kun puhutaan tämmöisestä niin kuin teknologisesta murrosvaiheesta, että on tullut nyt tämmöinen teknologia ja mitä tällä tehdään, mitä me voisimme sillä mahdollisesti tehdä, niin mikä on organisaation kypsyys esimerkiksi tässä. Niin tästä mä lähtisin liikkeelle ja haluaisin mitata tämän. Yes. Eli miksi mittaamme, tehdäänkö oikeaa asiaa, ymmärretään nykytilaa, jotta voidaan muuttua. Juuri näin. Minkälaisia asioita sinä, Simo, haluaisit nostaa tähän? No joo, varmaan yksi semmoinen helppo on tuo tehokkuus, että siitähän paljon puhutaan tekoälyaikakaudella, mutta ehkä mä mietin sitä pikkasen erilaisesta näkökulmasta myös, että sehän on semmoinen helppo ajatuksen tasolla, että ollaan tehokkaampia, mutta mua ehkä enemmän kiinnostaa sitten tekoälyn kanssa se, että mitä sillä vapautuneella ajalla tehdään. Että sitäkin pitäisi pystyä mittaamaan, että se tehokkuus ei ole pelkkää säästöä, vaan että miten se auttaa niin kuin työnteossa. Että se tekoäly ei kuitenkaan ole mikään itseisarvo, eikä tavoite ole vaan niin kuin poistaa ihmisiä siitä prosessista, vaan nimenomaan pitäisi pystyä mittaamaan sitä, että kun me tehdään tällaisia asioita tekoälyllä, niin missä kohdassa se ihmisen asiantuntemus tuo eniten arvoa, ja missä se tekoäly voi vapauttaa ihmisen niistä rutiineista ja siihen niin kuin arvokkaampaan osuuteen ja niin kuin mukavampaan työhön. Yes. No, mitä ajatuksia tuosta arvokkaammasta työstä, Tuomas? No siis, kun palaan vielä tuohon, että tehdäänkö me oikeat asiaa, niin sanotaanko oikealla mittaroinnilla mun mielestä pystyttäisiin välttämään semmoinen lyhytnäköinen. Että asia, joka näyttää olevan hyvä lyhyellä aikavälillä, ei sitä pidemmällä aikavälillä olekaan. Ja mitä Simo tuossa sanoi, että mitä sillä ajalla tehdään, niin mä näen sen säästämisen. Mä en ole säästämistä vastaan tietenkään, mutta se on välinearvo johonkin uuteen, mitä me ei vielä tiedetä. Meillä ei ollut aikaa vaikka miettiä sitä. Niin mä haluaisin lähteä tota kautta niin kun viemään sitä asiaa siihen suuntaan, että me voitaisiin miettiä, että mitä muuta tämä yritys, joka nyt on tehnyt tiettyä asiaa, voisimme tehdä, jotta asiakaskokemus ja niin edelleen olisi parempia. Niin tässä tullaan niin kuin sanotaanko uuteen liiketoimintaan, eli potentiaali. Yes. Eli nähdään sen uuden liiketoiminnan näkökulmia. Minkälaisia muita asioita nousee vielä, jos me mietitään vaikka, Simo, spesifisti tämmöistä rahoitusalaa? No joo, varmaan tällä niin kuin Fina-puolella, niin se, vaikka tuossa puhuttiin tehokkuudesta, niin se tekoälyn arvo ei varmaan synny siitä nopeudesta suoranaisesti tai sellaisesta puhtaasta tehosta, vaan siitä, että sitä voi käyttää niin kuin luotettavasti. Ja ilman sitä niin se liiketoiminta-arvo voi jäädä kuitenkin aika pieneksi, niin meidän pitäisi pystyä myös mittaamaan sitä laatua ja sitä riskienhallintaa. Esimerkiksi, että kun me pystytään käsittelemään niin suuria tietomääriä tai dokumentaatioita toteuttaa, niin meillä on paljon sääntelyä, mihin tarvitsee tutustua, mitä tarvitsee toteuttaa erilaisia raportteja. Niin tässä niin tämä tekoäly voi ottaa huomattavastikin meitä ensinnäkin sisäistämään asioita vähän nopeammin, paremmin, mutta myös tehdä niitä toteutuksia sen mukaan. Mutta sitten samalla meidän pitää myös varmistaa se, että meillä on se riittävä osaaminen, että me nähdään se, että se lopputulos on niinku oikea ja riittävä siltä laadultaan, mitä vaaditaan. Yes. Hyvä. Miten me mietitään tätä mittaamisen ehkä niinku skouppia? Mitä te ajattelette siitä mittaamisen skoupista? Millaisilla jänteillä meidän tulee seurata asioita? Sanotaanko näin, että mä itse ajattelen mittaamista, ehkä mä vastaan näin päin, että mittaaminen on oikeasti aika herkkä asia, ja mä haluaisin vielä nyt tähän alkuun vielä korostaa vielä sen asian merkitystä, että mittaaminen ei kerro kaikkea. Me yritetään, että se kertoisi, mutta se ei kerro, eli me ei voida tuijottaa pelkästään vain mittaria. Joo. Ja kun puhutaan aikajänteestä, niin sanotaanko
en tekisi niin, että tuijotetaan lyhytnäköisesti jotain mittaria vain ja ainoastaan, vaan tilanne on aina monitahoisempi kuin se mittari näyttää, mutta se ei tarkoita sitä, että niistä olisi apua. Yes. Niin kyllä mä itse olen käyttänyt siis, jos aikajännettä, niin mä olen itse käyttänyt sekä ohjaavaa että niin kuin ohjaavaa ja sitten jälkijättöistä mittarointia. Eli kyllä mä sen ohjaavan ottaisin nyt tähän ihan ekaksi, että me voidaan jo kuukauden sisällä tietää, mihin suuntaan me ollaan menossa. Yes. Hyvä. Okei. Tuolla nostettiin kasvua ja uutta liiketoimintaa jo aiemmin esille. Näettekö sitten tämmöisen hyvin ehkä, itse olen näkin törmännyt useissa hankkeissa, että tekoälyllä haetaan säästöjä ja halutaan mitata säästöä. Mikä ajatus teillä on siitä? No, siis tietysti säästäminen tietyissä pisteissä on niin kuin hyvä, että hyvähän se on aina vaikka katsoa, että onko sinne kertynyt asioita tai muuta, mutta se, että lähdetään niin kuin rakentamaan, ehkä voi saada ainakin sellaisen kuvan, että koko tekoälyä lähdetään ottamaan sen takia vaan, että saadaan säästöjä. Ja siinähän tietysti sitten nopeasti kuitenkaan me ei pystytä säästämään kuin tietyn määrän, ja eikä se ole aina välttämättä kauhean positiivisesti se säästäminen yleisestikään, mutta se, mikä niin on jäänyt tässä ainakin keskustelussa vähän vähälle huomiolle, on se kasvu ja se uusi liiketoiminta, mitä tämä potentiaalisesti mahdollistaisi, ja mitä mittareita meidän niin siihen pitäisi olla. Kaikkihan nämä, että miksi pitäisi mitata, niin mehän puhutaan tässä siis substanssista, että meillä on tekoäly otettu käyttöön ja sitä aletaan käyttämään, niin meidän pitäisi pystyä katsomaan, oli niitä paljon tai vähän näitä tekoälyavusteisia agentteja tai muita, että mitä se tuottaa meille liiketoiminnallisesti, niin silloin meidän pitäisikin kysyä sitä, että paljonko tämä tekoäly nyt mahdollistaa tietynlaista uutta liiketoimintaa, eikä sitä vaan, että sama asia tehdään halvemmalla tai nopeammin. Mutta kun niitä kasvun mittareita sit pitäisi miettiä sillä, että onko meillä palveluiden määrää kasvatetaanko me vaikka palveluiden nopeutta, ja silloin niin vaikka sitä, että saadaan uusia konsepteja aikaan, kokeiluun nopeammin, että me pystytään nopeammin rullaamaan, okei, tämä toimii, tämä ei toimi. Asiakasvuorovaikutusta lisätä, jolloin me saadaan niin enemmän kontaktia näin, ja tätä kautta uutta niin sitten liiketoimintakasvu. Niin nämä on niin semmoisia mittareita, mitä pitäisi miettiä siinä, eikä pelkästään sitä, tai ainakin helpolla kuulostaa siltä, että mietitään vain sitä, että nyt poistaa jengiä ja tekoäly hoitaa kaiken työn. Yes, hyvä. Eli ehkä meidän kannattaa tässä Suomessakin, suomalaiset yritykset on kovia säästämään, usein verrataan vaikka ruotsalaisiin yrityksiin, jotka on kovempia kasvamaan, niin ehkä tämä on semmoinen aihe, että kun me lähdetään miettimään, että miksi mittaaminen on tärkeää, ja meidän kannattaisi miettiä sitä, miten me mitataan sitä pientä etunojaa, että miten me voidaan olla vähän enemmän kuin me oltiin tänään. Niin ja se Excelin veivaus niin kuin säästöhommissa, sehän on niin kuin suhteellisen helppoa. Sitten sä saat numero ja näin, mutta kasvu ja uusi liiketoiminta etenkin, niin se on aika paljon pitkäjänteisempää sitten sen mittaaminen. Yes. Mutta hei, hyvä. Meillä oli siinä alkuun vähän kysymystä tuonne yleisön suuntaan, että miten tämä tekoälytoteutus ehkä eroaa IT-projektista. Kun mä tuosta katson, niin tuolla on ainakin sellaisia asioita, että AI-projektin impakti voi olla laaja sekä hyvässä että pahassa, oli tuolla yleisöstä. Kommentteja tähän? No mä voisin itse asiassa jatkaa tästä ehkä ensinnäkin yhdistävästä ja sitten mä palaan tuohon impaktiin eli vaikutukseen. Eli siis mun mielestä näillä on sama asiaa. Ja molemmilla on siis tarkoitus ratkaista toisten ihmisten ongelmia. Joku tätä tulee kuitenkin käyttämään jollain tasolla, mitä tahansa ratkaisuja me tehdään. Eli jonkun työelämä tai elämä muuttuu jollain tavalla. Jolloin siinä korostuu se kokonaisvaltainen näkökulma mun mielestä. Eli silloin me ei korvata vaan vanhaa järjestelmää uudella ja prosessi pysyy tapana, vaan meidän pitäisi niin kuin ajatella uudella tavalla se prosessi ihannetilanteessa. Ja jos näin ajatellaan, että pitäisi funtsia työn tekemistä uudella tavalla versus ajatella tekoälyä yhtenä kliksuteltavana työkaluna, niin silloinhan tulee johtamiseen. Uusi ajattelu edellyttää uudenlaista johtamista. Ja tässä kun tällaisesta ruvetaan puhumaan, niin silloin oikeasti tärkeää on niin kuin aito, ja tämä kuulostaa kliseeltä, tämä aito kokeilukulttuuri, mutta se on ihan oikeasti totta, että ainakin mun mielestä se, että
me puhutaan paljon kokeilukulttuurista, mutta todellisuudessa palkitaan onnistumisesta. Että kerralla pitää AI-hanke onnistua. Se ei ole kokeilukulttuuria. Niin tämä vaatii aivan uudenlaista otetta tähän. Ja juuri kun tuolla joku oli ajatellut, että vaikutus voi olla sitä tai tuota, niin tämä on huomattavan herkkä asia, että joo, me voidaan mennä tehokkaasti väärin isolla skaalalla nopeasti, jos me esimerkiksi skaalataan liian aikaisin. Joo. Simo voi jatkaa, jos tässä jotain. Joo, no siis aika hyviä ajatuksia ja ehkä tuossa niin kuin vielä just tuohon IT-projektiin niin kuin ehkä vähän tiukemmin siihen projektiajatteluun vielä, jos menee, niin semmoinen vanhanmallinen IT tai ehkä nykymallinenkin, mutta meillä on tietty asia, mitä tehdään. Että on joku järjestelmä tai joku asia, mitä me toteutetaan, niin meillä on ennalta määritetty se ja me toteutetaan joku logiikka ja sieltä tulee ulos asia. Että me halutaan, että tämä raportti toimii näin ja sinne on määritelty, että lainat lasketaan näin tai korot lasketaan näin tai vastaavaa. Ja sitten se toteutetaan ja sitten se tarkistetaan. Mutta tässä ei niin kuin sit tekoälyn aikana enää välttämättä tätä logiikkaa sillä lailla samalla lailla rakennetaan etukäteen. Että meidän pitää alkaa miettiä, että me pystytään niin kuin laajemmin käyttämään sitä, mutta sitten se lopputuloksen pitäisi olla niin kuin riittävän hyvä meille. Että mikä on se lopputulos, joka on riittävän hyvä. Että se, että ihminen toteuttaa tämän logiikan, ei varmaankaan ole täydellinen, mutta meidän pitäisi myös pystyä ajatella sitä, että ehkä se koneen toteuttama logiikka, jos me ollaan ollut vähemmän mukana, niin mikä sen niin kuin riittävä aste on ja testaus. Samalla se tuo niin kuin aika lailla niin kuin kokonaan uuden ajattelutavan siihen, että me ei olla tosiaan niin kuin välttämättä mukana niissä asioissa. Että meidän pitää niin kuin muuttaa sitä asetelmaa, että se ei ole ihminen, joka siellä toimii, vaan että siellä se tämän osan tästä meidän hankkeesta nyt toteuttaa kokonaisuudessaan kone. Ja meidän pitää se sillä tavalla testata, että me luotetaan siihen toteutukseen. Ja se ei ole staattinen, se voi muuttua, kun asiat muuttuu, ja sitä pitää niin kuin vaan seurata sitten sitä toteutusta. Niin kuin, potentiaalisesti se on tosi iso muutos, ainakin tietyissä pienissä paloissa siinä niin kuin projektiin. Joo. No, poimin tuosta vielä kuulijoiden toisen vastauksen, mikä on mun mielestä erinomainen, että IT-projektissa tehdään se, mitä on määritetty. Tekoälyhankkeessa täytyy ensin selvittää, mikä on edes datan pohjalta mahdollista. Minkälaisia ajatuksia tästä herää? No toi on varmastikin ihan naulan kantaan sinänsä, että ne on ennalta määritetty ja sitten niihin haetaan, niin kuin, että no me tarvitaan tätä ja sitten me tarvitaan tätä ja sitten meillä on nämä ja tehdään. Mutta tässähän voidaan ottaa niin kuin kokonaan erilainen niin kuin lähestymistapa, että sieltä etsitään kaikkea, mitä meillä on, ja sitten näistä me voidaan toteuttaa näitä asioita esimerkiksi tämän suhteen. Kaikki projektit ei tietystikään ole näin, mutta noinkin päin sitä voi alkaa pikkuhiljaa kohta ajattelemaan. Joo. Mä voisin tähän vielä sanoa sen, ja mitä kuulija siellä sanoi, niin mun mielestä toi taas korostaa sitä, että kun millä tavalla me johdamme itseämme ja toisiamme ja meitä johdetaan, niin mun mielestä siinä korostuu luovuus, motivaatio, inspirointi, nämä asiat versus se, että mä tiedän, sä tiedät. Niin mitä nyt äsken tuollakin sanottiin, niin tämä on huomattavan paljon tuntemattomampi alue. Ja en mä väitä, että mä tiedän kaikkea. Mä tarvitsen kollegoita sitä funtsimaan. Ja mun mielestä jokainen organisaatio tarvitsee tämän. Joo, ja ehkä palatakseni tuohon, että voidaan kokeilla sitä ja mutta se tuo myös mukanaan sen, että niitä asioita pitäisi etukäteen niin kuin huomattavasti myös suunnitella ja miettiä, jotta me pystytään sitten myös rajaamaan sen tekoälyn tai projektin niin kuin scoopit ja tällaista. Sekin tulee niin kuin tärkeäksi. Voidaan ottaa enemmän niin kuin semmoisia tutkivia, että katsellaan mitä täällä on ja katsellaan mitä täällä on, mutta sitten kun niitä aletaan niin kuin oikeasti käyttämään, niin silloin sitä aikaa siihen määrittelyyn ja niin kuin suunnitteluun varmasti kannattaa niin kuin lisätä ja miettiä. Itse ehkä nousee sellainen ajatus, että kun me ollaan tehty IT-hankkeita, niin me usein toteutetaan olemassa oleva prosessi ATK. Mutta sitten kun me lähdetään tämmöiseen tekoälyhankkeeseen, jos pengotaan sitä dataa, että mikä meillä on mahdollista, niin voikin olla, että me tehdään se prosessi uusiksi, me uudistetaan koko prosessi. Et enpä tiedä, aika monessa organisaatiossa on paljon tämmöistä end-to-end prosessikuvaamista, mutta monessakaan on oikeasti mietitty, että milloin prosessia muutetaan. Kyllä, nimenomaan. No hei, jos me mennään tuosta taas eteenpäin sen verran, että
finanssialasta on puhuttu, rahoitusvakuutusala tässä, ja teillä on kummallakin pitkä kokemus sen puolen asioista, joten mitä meidän tulee sitten tekoälyhankkeissa ja sitä seurattaessa yleisesti huomioida tässä niin kuin rahoitusvakuutus finanssialalla? No jos vaikka aloitan tästä, niin se ainakin missä itse olen ollut mukana ja mitä olen huomannut, niin yksi semmoinen merkittävä asia, mikä nousee koko ajan, on se niin kuin tavallaan, että minkälaista dataa ja asioita siellä käsitellään, ja nämä voi mun mielestä karkeasti jakaa niin kuin korkean riskin ja matalan riskin asioihin. Että matalariskiset asiat olisivat sellaisia niin kuin sisäistä kehittämisen hommaa, tiedon löytämistä, dokumentaation tekemistä, kehittäjän työn tukemista, eli käytetään niin kuin tekoälyapuna tuottamaan koodia, tuottamaan taulukoita, tuottamaan dokumentaatioa, hakemaan tietoa, mistä löytyy meidän tuotteet, lainat, kaikki tällainen, niin kuin sekä hakemaan sitä että tuottamaan. Ja nämä on sellaisia, missä ei ole niin kuin asiakastietoja, mitkä on firman sisällä ja näin, niin näissä kannattaa huomioida, että nämä olisi tällä niin kuin luokittelulla näitä matalan riskin asioita. Ja sitten toinen asia taas on sitten näitä korkean riskin, missä on mukana niin kuin asiakasdataa tai asiakaskohtaista tarkastelua tai muuta, mikä vaikuttaa asiakkaaseen, vaikka päätöksentekoon, riskiarviointiin, tällaista, mitkä on niin kuin regulaatio alla, mutta missä on myös sitten tällaista niin kuin arkaluontoista dataa, niin näiden niin kuin asiat taas pitäisi mennä ihan niin kuin eri laarissa. Ja tässä, mitä olen itse ollut niin kuin kokemuksesta, niin helposti niin kuin tuupataan se tekoäly niin kuin samaan laariin. Ja sitten kun ollaan alussa, niin aletaan niin kuin pohtimaan niitä. Ja näissä kannattaa niin kuin miettiä se alusta, että mihin laariin se kuuluu, ja tehdään tälle ainakin niin kuin tietynlainen raami. Että näin me käsitellään nämä asiat, että ei standardoida tekoäly yhdellä tavalla, vaan meillä on, että kun se on matalan riskin hanke, niin voidaan toteuttaa niin kuin nopeammin. Meillä on tietty vaikka sapluuna siihen, että nämä leimat tarvitaan ja näin mennään. Ja sitten kun meillä on korkean riskihanke, niin silloin se voi olla vaikka ihan niin kuin per hanke tai per toteutus katsoa niitä, tai ainakin olla, että nämä pitää kulkea näiden asioiden läpi. Koska jos ne menee kaikki saman putken läpi, niin kaikki on niin kuin tukossa. Sieltä ei tule mitään, kun porukka alkaa haluta tätä ja tätä ja tätä, ja on tosi raskas compliance, tosi raskas tietoturva siinä välissä, niin se tukkeutuu se koko reitti ja sieltä ei saada mitään läpi. Että tämmöinen on ainakin niin kuin tullut vastaan tosi monessa paikassa. Ja sitten pahimmillaan se johtaa semmoisen vastakkainasetteluun, että meillä on niin kuin tietoturva ja kanssa niin kuin eriäviä mielipiteitä tai muita, että kaikki pitää blokata ja toiset on kaikki pitää saada auki ja näin. Niin pitäisi miettiä se liiketoiminta ja se firman niin kuin yhteinen politiikka ja yhteiset, niin kuin, että mikä vie tätä meidän liiketoimintaa eteenpäin yhdessä, eikä niin, että joudutaan törmäyskurssille tosi nopeasti, kun toinen on vastaan ja toinen luesi kaikki auki. Ehkä tällainen on se niin kuin iso ero tässä finamaailmassa tai missä tahansa tosi arkaluontoisessa terveydenhuollossa tai vastaavassa. Yes. Tuomas, tuleeko lisättävää vai tyhjäskö Simo Pajatso? Aika hyvin. Mä haluaisin vain yhden asian sanoa. Siis rahoitusalahan on korostuu se luottamus. Luotanko minä rahoituslaitokseen ja yritykset ja niin edelleen. Talous on luottamusta tulevaisuuteen. Ja silloin tästä haluan vain sanoa sen, että silloin kun tullaan sieltä haluttaisiin edetä ja sitten on se, että toivottavasti ei käy mitään virhettä, niin tullaan semmoiseen kuin tasapainon hakemiseen. Ja tämä mun mielestä korostuu fina-alalla erityisesti, sillä että me löydetään sopiva, sanotaanko polarisaatio parien välistä, semmoinen sopiva kulma, että tuon verran turvallisuutta, tuon verran niin kuin edistyksellistä tekemistä, että me ei päädytä Iltalehtiin ja Ilta-Sanomiin, koska tämä on oikeasti tosi kriittinen ala mielestäni tässä suhteessa. Joo, se on hyvä nosto. No hei, jos me lähdetään sitten lähestymään niitä mittareita, ja tuolla on muutama chatissakin hyvä kysymys, mä nostan niitä hetken päästä itse asiassa, mutta lähestytään sitä itse liiketoimintaa, niin miten me oikein sitten asetamme oikeasti liiketoiminnalliset mittarit, varsinkin jos me puhutaan avaintulosmittareista, Key Performance Indicator, eli tavallaan niitä, jotka kertovat meille, että tapahtuuko muutosta, niin lähdetään siitä ensin, että miten meidän tulee huomioida, kun me lähdetään näitä funtsimaan. No, mä vähän peruutan pikkasen tuosta taaksepäin, että kun ajatellaan
yritystä X ja jotain tarvitsisi tehdä. Ja tämä, mitä pitäisi tehdä, tämä ongelma, niin mä itse haluaisin lähteä siitä, että se ongelma jaetaan riittävän laajasti. Me nähdään sama ongelma. Jos me emme näe samaa ongelmaa, niin mun mielestä mittareiden miettiminen on aivan ajanhukkaa. Jos me taas nähdään sama ongelma, se on käytännössä kuin nuotio, jonka ympärillä me kaikki olemme ja nähdään, että hei, toi on se ongelma, niin ne mittareiden asettaminen löytyy huomattavan niin kuin luontaisesti, koska me nähdään se sama suunta, me ei vielä tiedetä, miten me sinne päästään. Ja käytännössä silloin lähdetään liikkeelle siitä, jos tämä on ongelma, mikä mittari muuttuu, jotta me tiedetään, että me olisimme suurin piirtein valmiita. Yes. Tämä on vain lähtökohtana. Eli ratkaisemme ensin niin kuin oikean ongelman liiketoiminnalle. Joo, se ei ole yhden ihmisen mielipide, vaan useamman, että se jaetaan se sama, vaikka business unitin sisällä oleva, että me nähdään, että tämä on nyt, niin kuin, vaikka joku asiakaspalveluprosessin sisällä nähdään, että toi on niin kuin nyt se suurin ongelma tällä niin kuin seuraavaksi. Yes. Ja silloin se ongelma ei varmaan voi myöskään olla se, että meillä tulee esimerkiksi johdosuunnasta, vaan tämmöinen ympäripyöriä pitäisi tehdä AI:ta. Joo, juuri näin. Ja mä haluan vielä sanoa sen, tämä kuulostaa tavallaan aika kliseiseltä sanoa, mitä mä äsken sanoin, mutta kun mä näen sitä niin paljon, että tästä ei olla samaa mieltä, jolloin se mittareiden miettiminen on oikeasti ihan turha asia vielä siinä vaiheessa. Joo. Timo. No joo, mutta ehkä sitten tavallaan kun päästään siihen, että meillä on joku, niin sitten niiden mittareiden tarkoitushan on niin kuin antaa meille lisää tietoa, että se mitä ollaan toteutettu, niin se on tapahtunut se muutos. Ja sehän on niin kuin se idea siinä, että me pystyttäisiin luotettavasti seuraamaan meidän vaikka projektin toteutusta ja sen hyötyjä, sen käyttöä, sen lopputulosta. Eli miten se on muuttunut se vaikka työnteko siinä. Me ollaan otettu nyt tällainen applikaatio käyttöön ja ollaan silloin mitattu sitä, että niitä asioita, mitkä päätettiin, niin toteuttaa. Eli mistä me tiedetään, että se muutos on tapahtunut, on se niin kuin olennainen asia nyt tässä, ennen kuin lähdetään näitä mittareita ruumaan tarkemmin. Niin sitä sillä halutaan saavuttaa. Mutta sitten toinen asia on noiden mittareiden niin kuin seuranta ja omistajuus. Et vähintään, jos päästään siihen hyvään yhteisymmärrykseen, että meillä olemme saaneet ne mittarit, niin sitten siitä tietty osuus sitten karsiutuu sillä, että niitä ei ehkä seurata kuitenkaan. Tai niillä ei ole sitä omistajaa, sitten, että ne sitten vuoden lopuksi kurkataan ja vedetään ruksit, että hyvin meni, että on tarkasteltu. Et vaikka tämä on yksinkertainen sinänsä tämä asia, niin tämä ei ole mikään kamalan helppo, koska helposti tekee mittareita, joita ei oikeasti pysty mittaamaan, tai jotka eivät mittaa sitä asiaa, mitä alun perin piti, niin sitten huomataan loppuun, että ei nämä nyt oikeastaan mitannutkaan oikeastaan mitään. Kai nämä tuli tehty. Mä voisin lisätä tuohon sellaisen, että mielellään myös vähemmän mittareita kuin paljon. Joo. Ja toistan sen, mitä tuossa jo vähän aikaa sitten sanoin, mittari ei kerro kuin sen, mitä se mittaa. Siitä ei saa tulla liian iso pomo, koska me ei saada palvoa sitä. Ja sanon vielä senkin, jos meillä ajetaan joku semmoinen, vaikka että raha tulee, joku mittari näyttää tietyn uuden liiketoiminnan määrän, niin kyllä mä haluaisin sitä ennen myös tietää sitä, että ollaanko me menossa edes siihen suuntaan. Puhutaan niin kuin leading-mittareista. Ja näähän tavallaan on samoja myös perinteisessä IT-kehityksessä. Mutta entistä tärkeämpiä on tässä tekoäly. Itse ehkä nostaisin myös sitä esille, että olen usein nähnyt sitä, että halutaan ehkä tekoälyä liimata asioiden päälle. Että tulee tätä, että meidän tulisi tehdä tekoälyllä asioita. Ja silloin tekoälyn mittareita ei välttämättä johdeta liiketoiminnan mittareista. Jos meillä liiketoiminnan omia avaintulosmittareita ei ole selkeästi kuvattu, niin näiden kahden yhteyden löytäminen on aika vaikeaa. Ja toi, mitä Simo itse asiassa nostitkin tuossa siitä omistajuudesta. Ja kyllähän siellä bisneksessä, bisnesmetriikalla pitää olla se omistaja, se, kenen bonukset on siitä kiinni tai ketä jännittää, jos se menee huonosti ja joka tekee niin kuin reagointia. Ja silloin varmaan omistajuus löytyy sillä, että me linkitetään näitä siten, että syntyy sitä reagointia mittariin.
Ja ne pitää ymmärtää suurin piirtein samalla tavalla ne mittarit. Joo, hyvä. Muita ajatuksia vielä tähän liiketoiminnan mittareiden määrittämiseen? No ehkä siis varmaan se vaikutus, mutta ehkä mennään tarkemmin, että miten sitä mitataan, että kaikki mittarit ei voi niin kuin pyöriä euroissa. Että on mittareita, joita mitataan euroissa, mutta on laadullisia mittareita, voi olla riskimittareita. Voidaan ne loppukädessä varmaan viedä euroihin joskus, mutta se on kahden järkevää monessa suhteessa. Ja sitten taas pelkät euromittarit ei kerro kuin sitten tietyn asian, ja niihin on ehkä, ne ajaa monesti sitten semmoisiin niin kuin säästöjuttuihin tai muihin. Tai sitten ne ajaa siihen, että hyvä vuosi, niin hyvin meni, ja huono vuosi, niin huono markkina, että tässä on meidän mittari. Just näin. Hyvä. No hei, mennään sitten tuonne vielä eteenpäin. Jos me mietitään nyt omakohtaista kokemustamme, että mitä mittareita me suosittelemme asettamaan. Ja tuosta aiemman keskustelun pohjalta jo, niin ehkä näitä olisi hyvä kategorisoida jollain tasolla. Että me puhuttiin paljon siitä tehokkuudesta, niin ehkä määritellään kohta sitä tehokkuutta. Sitten me puhuttiin jo siitä laadusta, riskien hallinnasta, tämän tyyppistä asioista, mitkä ehkä korostuu meillä. Ja sitten me puhuttiin kasvusta ja tästä uudesta liiketoiminnasta. Niin jos lähdemme näiden otsikoiden alle ja aloitetaan tuolta tehokkuudesta, niin minkälaisia mittareita tekoälytoteutuksille te olette itse käyttäneet tai tämä nousee ekana mieleen tuossa tehokkuussarakkeessa? No, mun lempimittari on time to market, ideasta tuotantoon. Lead time, millä tavalla sitä haluaa kutsuakaan. Miksi näin ajattelen? On se, että ensinnäkin, jos me emme pääse tuotantoon, eli antamaan tälle käyttäjälle sitä lopputulosta, mitä tahansa se sitten onkaan, niin eihän arvoakaan silloin synny. No, time to market pakottaa myös ajattelemaan kokonaisuutta, joka tarkoittaa sitä, että pystymme välttämään paremmin tämmöisen alioptimoinnin sudenkuopat. On tapauksia, joissa on laitettu paljon rahaa johonkin kohtaan X, mutta kokonaisuutena mikään ei ole muuttunut. Niin mä itse tykkään tästä. Me löydetään sitä kautta siis pullonkaulat. Ja nyt on paljon puhuttu markkinassa siitä, kuinka nopeasti joku asia tehdään, mutta jos ei se siinä kokonaisputkessa vaikuta mitään, niin se siirtyy se pullonkaula aina jonnekin, niin sen takia mä tykkään itse siitä. Yes. Eli meillä ei tavallaan vaikka kehittämistyössä kehittäjä käyttää tekoälytyökaluja, hän tekee koodin 2 päivässä, mutta jos meidän prosessi on edelleen, että 3 viikon sprintti ja sprintin lopuksi katselmointi, niin me ei päästy mihinkään tässä time to marketissa. Kyllä, juuri näin. Joo. Ja mä ehkä lisäisin sitten tuohon tehokkuushommaan sen time to marketin, en mä tiedä onko se isoveli vai pikkuveli, mutta time to value. Eli siihen, että pitäisi tuottaa arvoa, koska niin kun se on myös se itsessään se nopea time to market, ei välttämättä se tarvii niin tämän time to value, koska muuten meillä on tilanteita, että me ollaan tehty vaikka datapuolella ollaan tuotettu tuotantoon 30 raporttia ja ne on valitettavasti kaikki sellaisia, että niitä ei kukaan niin tarvitse tai katso. Niin time to market oli älyttömän nopea, mutta time to value oli käytännön 0. Niin sen takia nämä niin 2 mittaria, ja sitten kun niitä suunnitteluvaiheessakin, että jos sulla on se suunnittelu niin tuotantoon, siinä on ollut se, että näin tämä menee ja tällä rytmillä, ja sitten kun tämä on valmis, niin se menee tähän ja tämä on valmis. Tähän päästään hyvään time to markettiin, mutta sitten ne business-tarpeet määrittely, niin jos ne on kunnossa, niin sitten se tuottaa myös sitä valueta siellä. Et jos vaan tehdään joku asia ja sitten etsitään myöhemmin, että kuka tätä tarvii, niin todennäköisesti ei kukaan. Joo. Tuossa oli meillä chatin puolella kysymys, ehkä vähän liittyen tähän tehokkuuteen, voidaan hiukan pohtia sitäkin. Että kysymys oli, että miten nopeasti AI-projektissa tai toteutuksessa pitäisi pystyä näyttämään mitattavia tuloksia?
onko vastaus taas tämmöinen, että se vähän riippuu? No, mitä spesifimpi se asia on, niin sitä nopeammin. Että jos puhuu niin kuin helposta tällaisesta vaikka nyt johonkin koodausavusteiseen asiaan, että ennen, että tarvitsee tehdä vaikka joku applikaatio, niin silloinhan pystytään niin kuin paljon nopeammin kertomaan tämä, tai että se tuottaa niin kuin arvon. Et ennen se oli 2 viikkoa, nyt se on 2 päivää. Mutta sitten jos puhutaan niin kuin huomattavasti monimutkaisista, vaikka tämmöinen niin kuin raportointijärjestelmä, jossa pystyy niin kuin keskustelemalla pyytämään arvoja ja tämän tyyppistä, niin sitten ne on tietysti ajallisesti pidempi, että ensin pitää rakentaa, sitten pitää testata, sitten pitää niin kuin sitä iteroida, että se toimii hyvin. Että kyllä se valitettavasti aina on näin, että se riippuu, mutta mitä tavallaan spesifimpi se tarve on, niin sitä nopeammin sen pitäisi tulla sen ratkaisu. Ja mitä isompaa joukkoa sen pitäisi palvella, niin sitä kauemmin sen AI kestää. Mutta noin ison kysymykseen valitettavasti riippuu. Mutta puhutaan päivistä tai kuukausista. Joo. Mä mietin itse, että me tuossa aiemmin jo viitattiin näihin prosesseihin, että jos me tehdään jonkunlaista AI-ratkaisua, tekoälyratkaisua, niin varmaan joitain mitattavia tuloksia on näytettävissä hyvin nopeasti, mutta esimerkiksi, että onko se mitattava lopputulos sitten, että kääntyykö se vaikka sinne euroiksi asti, niin siinä on sitten aika äkkiä se meidän prosessit yleisesti tulee sinne sitten kysymykseen, että kuinka nopeasti me pystytään ottamaan tämä ratkaisu käyttöön ja muokkaamaan niitä prosesseja soveltuvammiksi. Joo, kyllä. Miten me voidaan tehdä tehokkuutta? Meillä on time to market, time to value. Otetaan pikkasen verran takaisin, kun minua vähän se vaivaa se, että kuinka nopeasti. Niin täällä kun me on tehty, niin kuin Recordilla meillä on yleensä semmoinen 2 päivää vuodessa, missä tehdään niin kuin tällaisia niin kuin POC-projekteja, niin siinä kyllä näkee niin kuin konkreettisesti sen, että tekoälyn avulla on pystytty 2 viikon työ tekemään niin kuin 2 tunnissa, kun täällä on ilman esivalmistelu, että on tehty niin kuin applikaatioita tosi nopeasti. Nytkin on tehty semmoisia niin kuin business-avusteisia dashboardeja ja tämän tyyppisiä, mitä ennen ei pystytty tekemään, niin kuin, tai se oli viikon homma tai 2, niin nyt on ollut niin kuin useampi päivä, että on saatu niin kuin lopputulokset 3-4 tunnin työllä. Että tuossa on niin kuin se skaala potentiaalisesti siihen hommaan. Ja tässä ehkä tullaan siihen, miten niitä toteutusprojekteja ajetaan. Tämä yleisölle tämä, mihin Simo viittasi, me kutsutaan sitä nimellä Recordly Hackathon, jota me pidetään sisäisesti 2 kuukauden välein, koko kööri samaan paikkaan, erilaisia bisnesongelmia tai teknologioita, ja sitten katsotaan, mitä niistä saadaan päivässä irti. Näitä on tehty asiakkaidenkin kanssa joitain. Ja ilmeisen niin kuin hyvillä vaikutuksilla, että vaikutuksia nähdään jo päivässä. Meillä on kaikki steikkarit samassa pisteessä ja saadaan ajettu just tämä ehkä niin kuin time to market tosi lyhyeksi. Meillä on ensimmäinen vähintäänkin testikelpoinen versio tai tuotantokelpoinen versio jopa sen päivän aikana. Joo, no just näin, tämän voisi sanoa. Ja ennen se ei ollut. Et ennen piti suunnitella ja nyt se on niin kuin suunnitellaan ja tehdään ja versioidaan, iteroidaan samalla. Ja ennen niin kuin oli tämä, sitten tehtiin ja sitten katsottiin yhdessä. Joo. No tuossa sanoit, että iteroidaan samalla, että varmaan meillä tämä iteraatioiden määrä on noussut viime aikoina. Joo. Ja se on niin kuin yksi hyvä mittari kanssa, niin että kauan se kestää iteroida yksi asia, niin sitä voi myös mitata, kun alkaa ottaa niin kuin tekoälyä käyttöön. Että kauanko kestää siinä, että me korjattiin tämä asia, me korjattiin tämä asia, niin siinä on tosi hyvä niin kuin mittari siihen, että paljonko se avustaa ja nopeuttaa. Se ei välttämättä sitten time to value ole vielä, mutta se on erilainen mittari siihen tehokkuuteen. Joo. Tuleeko Tuomaksella vielä jotain ajatuksia? No tuosta ehkä vaan linkki siihen ihan alkuun, mitä sanot, että miksi mitata, että kehityssykli ja ylipäätään se palaute on tosi tärkeä ylipäätään siinä, että tehdäänkö me edelleenkään oikeat asiaa. Että ihminen on sellainen kaveri, että se näkee vasta, se osaa sanoa vasta sitten, kun se näkee. Niin tämä, kun hyrrä pyörii nopeammin, niin me saadaan ohjattua sitä
paljon ihan eri tavalla, mutta tästä tullaan sitten taas muutosjohtamiseen, että meitä ei auta niin kuin painaa niin kuin käyttäjille niin kuin 100 ominaisuutta tunnissa, jos ei ehdi omaksua sitä. Eli tässä tullaan taas siihen, että se vähän riippuu, vaikka teknisesti pystyttäisiin tekemään nopeasti. Joo, ja pitää huomioida, että nämä mittarit on erilaisia eri paikassa. Juuri silloin kun tehdään proof of conceptia, se on nopeata. Silloin kun tehdään niin tuotantovietiin, se on erilaista. Joo. Mä tiivistin tuonne meille nyt tämän keskustelun. Meillä on se time to market, time to value. Mä otin tämän viimeisen, että tämä on ehkä niin semmoinen ketteryys. Et jos me puhutaan niin agile-metodeista, niin se, että kuinka paljon meillä on niitä iteraatiokierroksia, kuinka tavallaan nopeasti me adaptoidaan myös sitä prosessia, muutetaan sitä, niin se on ketteryyttä. Sitten meillä löytyy paljon tämmöisiä erilaisia frameworkia, on sitten Scrumia mitä tahansa, millä me voidaan mitata sitä ketteryyttä myöskin tuolla. Hei, hypätään sinne laatuun ja ehkä niin kuin riskienhallinnan puoleen. Minkälaisia asioita te olette mitanneet tai haluaisitte nostaa tässä esille? No varmaan tämä nyt on sillai moneen liittyväinen, mutta just tämä Fina-spesifi homma, että se epäluotettava ratkaisu ei oikeastaan sitten taas tuota niin kuin mitään arvoa. Et sen on pakko olla niin kuin luotettava, jotta se toimii. Ja tällainen nyt voisi tällaista regulaatioseurantaa tai ajantasaisuutta, niin esimerkiksi se voisi olla niin kuin tällainen konkreettinen, että mitataan sitä aikaa, kun saadaan se uusi säätelyraportti tai muu julkaistu, että saadaanko me enemmän tehoa tässä, kun me käytetään niin kuin tekoälyavusteisesti tulkitsemaan dokumentteja, hakemaan dataa, tietoa ja näin poispäin. Niin tässä voisi olla niin kuin hyvä sellainen mittari niin kuin konkreettisesti, missä voisi tätä hyödyntää. Mä lähden tuosta luottamuksesta, että se on sen verran iso asia, että luotetaanko siihen asiaan, mitä kone tuottaa. Niin jos käyttäjä ei luota, niin silloin löytyy jotain muita keinoja, löytyy muita systeemejä, mitä kautta sitten tekee sen oman totuutensa. Ja mä itse tykkään ottaa aina sen ihmisen huomioon siellä ja voi kysyä ihan yksinkertaisesti, että asteikolla joku, missä määrin luotat järjestelmän tuottamaan tietoon tai sen työhön. Ja sitten syyarvioin. Ihan tämmöisellä muutamalla kysymyksellä saadaan niin kuin lämpötilaa ihmisistä. Ja kyllä voidaan kuvitella, että jos se on huono se tulos, niin meidän pitäisi jotain tehdä. Ja tässä on semmoinen hauska, ehkä paradoksaalinen asia, että vaikka kone tuottaisi arvon 9 ja se olisi, niin kuin näyttäisi, että se on oikein, niin ihminen ei välttämättä silti luota. Se voi olla vaikka tuuri, että se on tullut just nyt se 9 siihen. Ja niin kuin tuossa aikaisemminkin puhuttiin, että tekoälyhankkeessa se vaihtelee vähän niin se on aikamoinen kasvumatka. Eli totta kai sen tekoälyn tuottamaa laatuakin pystytään niin kuin mittaamaan. Jos meillä esimerkiksi on vanhaa dataa, joku referenssi, mihin me voidaan niin kuin helposti mitata siihen. Mutta tämä luottamus, varsinkin kun ollaan Fina-puolella, ja Fina-puolella, niin mä voin niin kuin ylikorostaa sen luottamuksen merkitys tässä järjestelmässä. Ehkä on helpompi ollut luottaa vaikka ERPiin, että SAP tekee tuon, mutta tässä se on epämääräisempi asia. Se pitää käytännössä sen koneen ansaita se luottamus. Niin just, eli voidaan mitata sitä niin kuin luottamusta, että tunnistaanko me, vaikka jos ihmiset on epävarmoja käyttää, niin tämä on niin kuin mittari siihen. Sitten tehdään auditointeja näille, että mitataan sitä niin kuin löytyneiden virheiden määrää ja verrataan sitä. Tässä on niin kuin yhdenlainen mittaristo, että pystytäänkö me parantamaan sitä, onko se riittävä ja kuinka suuri, niin kuin, kuinka paljon korjauksia se työ niin kuin vaatinut. Niin siinä on myös yhdenlainen mittari, tai sanotaan merkittäviä korjauksia. Ja vastaako se niin kuin sitä oletettua, testataan sitä myös. Niin nämä voisivat olla sellaisia konkreettisia just, että auditoidaan, verrataan edelliseen, verrataan toiseen. Joo, okei, eli tosiaan nostitte nyt niin compliancea, että kuinka hyvin me siinä pysytään, just on haettu ratkaisuja tekoälyllä siihen, me pysytään paremmin compliancessa ja regulaatiossa mukana. Sitten nostit nyt, Simo, tätä korjausastetta, että kun teemme testisettejä tai käymme läpi, paljonko tätä korjaus sitten käyttäjien luottamus. Mä näen, että luottamus on aika tärkeä monessa muussakin järjestelmässä, että olen nähnyt uran varrella tosi paljon varjo-IT:tä, sitä just, että emme luota ERPin varastohaltoihin muuta, sitten ruvetaan pyörittämään kaikkia Exceleitä. Ja on meillä tavallaan se, että jos me emme seuraa tätä luottamusta tai emme seuraa sitä, että miten
hyvin käyttäjät hyödyntää näitä työkaluja, niin meillä syntyy sitten semmoista varjo-AI:tä. Meillä syntyy niin kuin sitä, että niitä ratkaisuja tehdään jossain muualla kuin omissa järjestelmissä. Ja silloin rapautuu sen yrityksen yhteinen käsitys siitä todellisuudesta, missä ne on. Joo. Ja se ei ole hyvä asia. Joo. Ja mä näen ehkä tuossa, että varsinkin rahoitusalalla sitten tämmöinen riski, että aina kun me käytetäänkin sitten ulkoisia järjestelmiä, niin meillä se riski erilaisille niin kuin tietovuodoille tai se informaation väärään paikkaan menemiselle kasvaa. No sekin ja sitten ihan niin kuin lukujen epäsäännönmukaisesti. Kyllä se, ja siihen niin kuin ehkä se, mitä ei käyty nopeasti vielä näistä mitattavista asioista, niin pitää vaan sitten myös katsoa, että ne mittarit aina välillä on niin kuin hyviä. Että vaikka meillä on ne mittarit, ja me mitataan ja todetaan, että no tämä ei mennyt hyvin, niin sitten pitää vaan etsiä niin kuin korjaustoimenpiteitä, eikä sivuttaa sitä sillä että no kyllä tämä nyt kuitenkin riittää. Tämä on. Yes. Hyvä. No niin, tuolta nostin käyttäjien luottamus ihan kärkeen. Että kun tehdään uutta asiaa, niin katsotaan sitä käyttäjien luottamusta. Sitten toisena tätä kehittämisen laatua, ja siinä sitten tuo korjausaste on ehkä tosi hyvä käytännön mittari. Että meillä voi joskus tuntua, että yksittäinen tapahtuma, että tämä on nyt ihan hirveää. Mutta sitten jos me ruvetaan katsomaan sitä vaikka, että okei, että meillä on täältä kielimallin kautta on luotu 1000 raporttia ja saatu 15 000 vastausta ja meidän korjausaste on 3. Niin mitenköhän mahtoi käydä ihmisten kanssa tässä? Tämä on vähän sama kuin itse ajavat autot, että ei me niihin luoteta, mutta onnettomuuksia sattuu ehkä suhteessa hiukan eri luokassa kuin ihmisillä. Ja sitten nostettiin tätä compliance-tasoa, eli nähdään, että tekoälyratkaisut ja se tekoälykehittäminen voi olla hyvä väylä parantaa compliancea sen sijaan, että me aina ajatellaan compliancea semmoisen blokkerina, mutta se on meille niin kuin opportunity myöskin parantaa. Niin ainakin sitä ymmärrystä niin kuin, ja sitä niin kuin nopeuttaa tiedonsaantia ja tällaista, mutta myös niin kuin viranomaispuolen raportointiin varmasti voisi olla paljon onnettua. Yes. Hyvä. No hei, jos mietitään sitä kasvua ja uutta liiketoimintaa, niin mistä meidän kasvumittarit syntyy? Totta kai siellä on pohjalla aina liikevaihto, EBIT, mutta sitten me pudotellaan niitä takaisin tänne oikeasti niin kuin tekoälyhankkeisiin ja toteutuksiin. Niin mistä me lähdetään liikkeelle? No varmaan toi on sellainen just, että monesti tämä kasvu jää muutenkin vähemmälle huomiolle, mutta sitten pitkällä aikavälillä sillä on mun mielestä tosi iso tällainen strateginen arvo just siinä, että jos puhutaan niin kuin tehokkuudesta, mutta tässä niin kuin voidaan puhua kasvussa ja tehokkuudesta myös siinä mielessä, että se tuo niin kuin lisäarvoa tälle niin kuin ihmistyölle, sitä työtunnin arvoa, että jos tekoäly hoitaa niin kuin tiedonhakua ja luonnostelua ja tällaista, niin silloin pystytäänkö me, että mitataan, että miten me käytetään sitten enemmän aikaa niin kuin analyysiin ja päätöksentekoon ja liiketoiminnan kehittämiseen. Me tarkoitan tällä mittaamisella, että ei tarkoita sitä, että pistetään niin kuin sensorit ihmisiin ja mitataan niiden tehokkuutta. Tämä ei ole se asia, vaan sitä, että miltä niistä tuntuu, mitä asioita tekeekö ne itse niin kuin mukavia asioita töissä vai onko ne vaan niin kuin kiireapulaisen kuitenkin jossain toisaalla. Joo. Tuossa varmaan aikanaan sähköposti teki meistä kaikista itsemme sihteereitä. Ja sitten asiantuntijatyö rupesi lipsumaan siihen niin kuin Outlookin hallintaan. Niin nähdään me nyt tässä just mahdollisuus, että se asiantuntijatyön arvo voikin muuttua, että se asiantuntija käyttää enemmän aikaa asiantuntijuuteen ja sitten tekoälyllä hoidetaan sitä muuta. Niin, ja se on varmaan tärkeä mittari, koska siis jos sähköposti teki meistä sihteereistä, niin AIhan voi tehdä meistä vielä, niin kuin, että me vaan kirjoitellaan sinne, että tee jotain ja lähetä sinne ja pian ei tiedetä, niin kuin, mitä tehdään, kun se idea olisi nimenomaan hyödyntää sitä, jotta voidaan tehdä niin kuin mukavammin ja parempia ja tuottavampaa työtä. Yes. No Tuomas, mitä ajatuksia? No siis, mä haluaisin lähteä siitä asiakaskokemuksesta liikkeelle. Otetaan tämmöinen konkreettinen esimerkki, että tuotaisiin vaikka, olisi asiakaspalvelutiimi ja sinne sitä haluttaisiin niin kuin parantaa sitä asiakaspalvelukokemusta niin kuin tarjoamalla asiakaspalvelijoille AI-työkaluja ja niin edelleen, niin mehän haluttaisiin silloin mitata sitä, että se asiakaskokemus pysyy yhtä hyvänä tai jopa parempi, no, siis muuttuu. Ja mä voisin
Siis mä yritän pitää tätä asiakasta koko ajan kaikissa keskusteluissa läsnä, koska siis oikeasti se, että kun asiakas tekee ostopäätöksen, se on tosi kompleksi asia. Jos mä mietin omaa mun ostokokemusta, miksi mä ostin putiikista X jotakin, niin ei se ole pelkästään vaan se, että olipas tehokas AI-työkalu, ostin sieltä, vaan se on hyvin kokonaisvaltainen kokemus. Ja se voi olla oikeasti vaikka se, että asiakaspalvelu sattuu olemaan kiva mulle, kun mulla oli joku ongelma. Ja nyt jos AI on käytetty oikein ja otettu mukaan, niin yes, hänellä on ollut aikaa minulle. Ihan samalla tavalla kuin sote-alalla, onko hoitajalla aikaa potilaalla. Niin mä haluaisin sen asiakaskokemuksen pitää koko ajan siellä. Ja sitten tietysti mä näen ehkä tämän tämmöisenä enemmän semmoisena mahdollistava niin kuin konsulttikielellä enableri, enemmän tämä, että kuinka nopeasti uutta teknologiaa niin kuin ylipäätään otetaan käyttöön jossain organisaatiossa. Ja mun vanha kollega, kun teki tämmöistä perinteistä dataratkaisua, niin hän ihan oikeasti mittasi sitä, että millä tavalla sitä käytettiin. Ja siinä oli tämä 80-20-sääntö päti hyvin, että 8% kyselyistä meni 20% tauluista. Eli tässäkin on mun mielestä syytä pysyä koko ajan sillä tavalla niin kuin tosi tarkasti taas siihen, mitä mä ihan aluksi sanoin, tehdäänkö me niin kuin oikeat asiaa. Joo. Ettei me ylioptimoida jotakin ja niin edelleen. Toi käyttöaste sinänsä niin kuin juontaa moneen asiaan. Hyödyntämättömät asiat on kalliita, mutta sitten meillä on tämä tasapaino tässä, mitä aiemmin puhuttiin tavallaan niin kuin oikeasti oppimisesta, ei vain onnistuvasta, vaan oppivasta tavallaan toimintamallista. Sitten me pidetään iteraatioita tarpeeksi pieninä, jotta me hyväksytään tietynlaiset opit ja epäonnistumiset, ja sitten me saadaan sitä kautta nostettu se, että loppuratkaisuja käytetään aidosti. Kyllä. Eikä niin, että sitten käyttö valuu sinne taas henkilökohtaisen GPT-lisenssin puolelle, koska se kehitetty ratkaisu ei palvelutkaan. Joo. Nostit tuossa datan käyttöön, niin itse kun katson paljon governance-näkökulmasta ja mielen sen, että governance ei ole semmoista niin kuin protektiivista, vaan se on hyvin opportunitista, että governancen tehtävä on maksimoida datapääoman arvo. Ihan niin kuin kiinteistöhallinnan tehtävä on maksimoida se kiinteistön tuotto ja arvoja erilaisilla työkaluilla. Niin tässä tekoälyssä ehkä haluaisin itse nostaa sinne sen tietopääoman arvon, se datapääoma, koska nyt jos me voidaan hyödyntää laajemmin sitä dataa, joka meillä on, niin me tuotetaan siihen enemmän arvoa sen pohjalta, tavallaan korkoa. Ja sitten kun me kehitetään tekoälyavusteista, me luodaan parempaa dokumentaatiota automaattisemmin, jotta me voidaan taas hyödyntää seuraavassa syklissä enemmän. Eli se uusi business syntyy myös sieltä meidän omasta datasta ja siitä, että sitä tietopääomaa käytetään enemmän. Nouseeko vielä muita ajatuksia tuohon uuteen bisnekseen vai onko meillä tuossa nyt jo suurimmat? Mä pistin meille tähän ylös tuolta itse asiassa ihan alusta, niin tämmöisen käsitteen kuin maturiteetti. Täällä on bisneksen nykytila. Missä olemme nyt? Sitä Tuomas nostit silloin avauskeskustelussa heti. Että meidän täytyy tietää, missä olemme nyt, jotta voimme tietää, mihin haluamme huomenna. Ja sitten Simo nosti ihmisen työn tuottamaa lisäarvoa. Että jokainen työtunti, minkä me tehtäisiin, niin sillä olisi enemmän merkitystä. Ja sitten palvelutaso, onko sitten asiakaskokemusta, mutta onko sisäistä kokemusta, että miten hyvin sisäisesti palvellaan. Sitten oli käyttöastetta ja sitten omana lisäyksenä tuolla toi datapääoman arvo. Ja että jos puhun nyt, että mittareita suositellaan, niin ihmisen työn lisäarvoa, niin se mittari olisi varmasti niin sen tyyppinen, että koen tekeväni merkityksellistä työtä verrattuna siihen, että en koe, että se parantaisi nimenomaan sitä, että tämä työ, mitä mä teen, niin tämä tuottaa jotain ja tämä on mulle mielekästä. Joo. Että se on se mittarointi siinä kohtaa, eikä sitä, että firmalle tulee. Ja toivottavasti samalla se on totta kai liiketoiminnallekin hyödyllistä. Sitähän siinä on aikaa. No itse asiassa itselläni on tuossa taustalla ollut yksi asiakasprojekti, missä me mitattiin sitä ihan niin kuin euroa tunti, että mikä oli se ihmisen työn tuottama lisäarvo ihan tavallaan työtunnin arvo. Et työtunnin arvo kasvoi, kun tehtiin asioita, millä oli bisnekselle enemmän merkitystä. Joo. Et meidän ei tarvinnut niin paljon käyttää aikaa vaikka just tiedonhakuun tai siirtymisiin tai tämmöisiin, vaan sitten tehtiin niitä päätöksiä esimerkiksi paremmin. Hyvä. Toi
No viime aikoina on ollut tosi paljon keskustelua monenlaisissa mittareissa. LinkedInissä on kiertänyt agenttien kappalemäärät ja puhutaan erilaisista tokeneista. Ja tuossa oli hyvää tutkimusta, mitä oli just uutisoitu suomalaisyritysten ehkä niin kuin johtamisesta, siitä riskinottohalusta, tämän tyyppisistä asioista. Ja nostetaan tuosta muutamia ajatuksia vielä, että mitä ei mitata. Joo. Että ainakin niin kuin meillä on törmätty välillä tämmöisiin asioihin, mutta nämä ei ole ehkä sitten tokenien määrät, käyttäjämäärät. Me puhuttiin tuosta käyttöasteesta ja luottamuksesta, mutta se on varmaan eri asia kuin käyttäjämäärä. Niin, käyttäjämäärä sä viittaat, niin kuin, että meillä on 3000 Copilot-lisenssiä, että meillä on 3000 käyttäjää. Joo. Joo. Niin sillä ei ole tässä kohtaa aika kauheasti merkitystä. Ja samoin kuin ei ole mallin tarkkuuden mittareilla sinällään. Totta kai data scientistit tai ne, jotka tekevät malleja, niin mittaa sitä tarkkuutta. Se on heidän mittari, mutta se ei ole liiketoiminnalle mittari. Liiketoiminnan mittarit on muita asioita. Ne tulee muista. Mallin tarkkuus tulee näissä muissa mittareissa kyllä, jos se ei ole tarkkaa. Esimerkiksi, että sitä ei käytetä. Joo. Tai se antaa huonoa laatua. Joo. Yes. Ja tuossa käyttäjämäärässäkin tähän usein törmätään, että hei, että onko firma AI tai tekoäly käyttävä, että meillä on X% Copilot-lisenssi. No, onko teillä vain X% Excel-lisenssi? On ehkä siinä aina se hyvä kysymys. Että tästä nimenomaisesti mä haluaisin nostaa näitä, mitä Tuomas tuossa nosti, just sitä luottamusta, sitä käyttöastetta ja sitten tätä niin kuin ihmisen työn lisäarvoa, mitä Simo tuossa nosti moneen kertaan. Ja tokeneissa varmaan, että niitä kuluu, ja niitä voi kulua paljon huonosti, tai sitten niitä voi kulua paljon hyvin, mutta me ei välttämättä aina säästetä sillä tekoälyratkaisulla. Että me voidaan sitten kuluttaa infralla. Joo, niin toi oli varmaan hyvin, toi tekoälyn mittaristo ei mittaa siis sitä, että on tekoäly käytössä, vaan sitä, että se liiketoiminta toimii paremmin. Yes. Hyvä. Hei, meillä on muutama minuutti aikaa. Ja tuleeko meillä yleisön puolelta jotain kysymyksiä? Tuossa muutama minuutti aikaa heittää sinne kysymyksiä chattiin. Tosiaan Recordlilla me ollaan todettu tässä, että meidän missio on määrittää sitä, miten ihmiset ja data tekee yhdessä työtä. Miten se yhteistyö syntyy. Ja tässäkin me nähdään, että se tekoäly on yksi keino tälle yhteistyölle. Mutta nyt jos on vielä kysymyksiä yleisön puolella, niin heittäkää sinne chatin suuntaan. Ja siinä vielä myöskin suoraa linkkiä meidän uutiskirjeeseen, että jos haluat päiväsi olevan yhtä hauska kuin Simolla tuossa kuvassa, niin tilaappa uutiskirjeet QR-koodilla tai recorsidata.com ja kautta /record straight. Löytyy myös sieltä etusivun kautta ihan linkkipainiketta, että millä voidaan uutiskirjettä tilata. Noin. No mutta jos meillä ei muita kysymyksiä on noussut, tuossa oli hyvä kysymys, että hei, jotain tulee vielä, katsotaan. Viimeinen minuutti lähtee kohta. Varattua aikaa, ei haluta kenenkään aikaa käyttää enempää. Niin, jes, hyvä. Hei, kiitoksia yleisön vastauksista, kiitoksia osallistumisesta. Toivottavasti tästä tuli teille apuja sinne omiin hankkeisiin. Joo, ja muistakaa, jos on kysymyksiä näistä tai muusta tekoälyhommasta ja liiketoimintajutuista, niin ilman muuta pistäkää kysymystä linkkarista tavoittaa tai sähköpostitse tai muuten. Joo, ja toi aiemmin itse asiassa sivumainittu hackathon on meillä myös sellainen, jonka voi ostaa. Et jos haluatte saada meiltä fasilitaattoria ja asiantuntijaa teidän omaan tiimiin katsomaan, kuinka pitkälle päivässä päästään, niin se on ihan suositeltava startti ja luo semmoista yhteistä käsitystä siitä, mikä meillä on oikeasti mahdollista tekoälyn aikakaudella. Kiitos kaikille osallistujille ja hyvää viikon jatkoa. Kiitos. Kiitos, moi. Moi moi.